Mikä on lada kuskin suurin unelma? Saada ylinopeus sakot. Miksi ladassa ei tarvita turvavöitä talvella? Siksi, koska penkkeihin jäätyy tiukasti kiinni. Miksi kutsutaan ladaa, jossa on kattoikkuna? Roskalaatikoksi. Lada on vuoden auto. Joskus jopa kahdenkin. Virolainen ilotyttö toi vanhan ladansa autokauppaan ja kysyi. Paljonko minu pitää antaa väliä, jotta te vaihta minua otto uutempi malli? Autokauppias katseli ladaan hetken ja sanoi sitten. Aika paljon saatte antaa väliä ja lisäksi vielä tukun rahaakin. Miksi kutsutaan ladaa, jossa on vetokoukku? Perävaunuksi. Miksi ladassa on lämmitettävä akalasi? Siksi, että talvella eivät kädet jäädy, kun työnnät sitä. Lada ja Aasi tulivat tiellä toisiaan vastaan. Lada sanoi, minä olen auto. Aasi sanoi, minä olen hevonen. Sitten molemmat päästivät oikean röhönaurun ja jatkoivat matkaansa. Miksi kutsutaan turboladaa? Skodaksi. Miten saat kaksinkertaistettua ladan arvon? Tankkaa bensatankki täyteen. Paljonko lada kuluttaa sadalta kilometriltä? Seitsemän paria kenkiä. Miksi lada on voimistelu ja samalla myös urheiluauto? Ladaan sisäänpääsy vaatii voimistelua ja ajaminen on yhtä urheilua. Missä venäläiset säilyttää heinää? Ladoissa. Pikkutyttö käveli yksin koulusta kotiin, kunnes auto pysähtyi hänen kohdalleen. Mies autossa sanoi, Hei, saat tikkarin, jos tulet kyytiin. Tyttö ei ollut huomaavinaan, mutta auto seurasi hänen vierellään. Mies jatkoi, Saat kaksi tikkaria, jos tulet kyytiin. Tyttö jatkoi matkaansa ja auto edelleen seurasi vierellä. Mies jatkoi sanomistaan. Saat kolme tikkaria, jos tulet kyytiin. Viimein tyttö pysähtyi ja sanoi: Kuule isä, jos sinun kerran piti välttämättä ostaa lada, niin ajele yksin vaan. Miksi lada on todellinen ekoauto? Se ruostuu vuodessa olemattomiin. Miksi ladassa ei ole peilejä? Niitä ei tarvita, koska kukaan ei tule perässä. Mistä tunnistaa todellisen optimistin? Siitä, kun ladakuski ajaa ohituskaistalle. Oletteko kuulleet, että Pietarissa asustelee blondi, joka on niin tehokas suihinottaja, että se imaisee pakoputken kautta ladan käytiin? Miksi tiedostojen siirto internetistä omalle koneelle on joskus niin hidasta? Siksi, koska ne pitää aina ensin ladata. Ladaan myydään myös virityssarjoja. Tunnetuimpia ovat virityssarjat 1 ja 2. Virityssarja 1 koostuu kallonallisesta bensaa ja askista tulitikkuja. Virityssarja kaksi taas koostuu moukarista, rautakangesta ja kirjasta, miten hilitsen hermot. Osta lada, voimapesä, korjaa sitä koko kesä. Ladassa on yksi hyvä puoli, sitä ei mikään varas huoli. Isä otti pikkupekan mukaan mennessään ostamaan uutta autoa. Pekka ehdotti isälle, että ostetaan lada. Isä tuumasi siihen, että eikä osteta, lada ei ole edes mikään auto. Ja niin isä osti komean tuliterän mersun. Ajaessaan autoliikkeen pihasta kadulle, isä kysyi Pekalta, että tuleeko sieltä autoa. Pekka huikkasi siihen, että ei tule. Isä kaasutti kadulle ja samalla rysähti lada mersun kylkeen. Kolme miestä ajoivat kolarin. Taivaan porteilla pyhä Pietari kysyi heiltä, että millä autoilla he olivat ajaneet. Ensimmäinen mies vastasi, että Mersulla. Siihen Pietari totesi, että miehen täytyy mennä helvettiin. Toinen mies vastasi, että Volvolla. Pietari määräsi hänetkin helvettiin. Kolmas vastasi ajaneensa Lädalla, johon Pietari sanoi iloisesti. Tervetuloa taivaaseen, sinä olet helvettisi jo kärsinyt. Lana aikoo vihdoinkin julkistaa uuden sähköautomallin. Uutuuden nimi on Ladattava. Larakuskin kymmenen käskyä. Yksi. Älä nouse ladasta yleisellä paikalla. Kaksi. Minä olen Lada sinun samarasi, älä pidä muita autoja. 3. Älä turhaan istu Ladaasi, sillä Lada ei jätä hajoamatta sen alla, joka siihen turhaan istuu. 4. Muista pyhittää Ladaasi. 5. Muista työntää Ladaasi aina ylämäessä. 6. Älä houri Ladastasi julkisella paikalla. 7. Älä varasta ladaa sillä siitä, et pääse eroon, eikä autokauppias jätä rankaisematta sinua. 8. Älä sano väärää todistusta ladastasi. 9. Älä himoitse lähimmäisesi ladaa. 10. Älä himoitse lähimmäisesi tiikerikuvioisia istuinsuojia, talvirenkaita, konelan pölykapseleita tai mitään mikä on hänen ladassaan. Millainen on ladan lämmityslaite? Hyppynaru hanskalokerossa. Nahkaratti on kuin silikonirinnat. Molempia on kiva hiplata, mutta ei niillä kyydit parane. Entisessä Tsekkoslovakiassa järjestettiin rallikisa, jossa osanottajia oli vain kaksi. Yksi Ford ja yksi Lada. Ford voitti kisan ja Lada tuli toiseksi. maan sanomalehdet otsikoivat seuraavan päivän lehdessä seuraavasti. Ladalla jälleen suuri rallimenestys, toinen sija. Ford jäi surkeasti viimeistä edelliseksi. Miten seitsemän henkeä mahtuu yhteen ladaan? Kaksi eteen, kaksi taakse, yhdellä Yrjösylissä ja toisella Matti Kukkarossa. Ja aina on vielä tilaa yhdelle, joka käyttää reksonaa. Japen uudesta lädasta tyhjeni rengas kesken matkan. Hän nousi autosta, kaivoi esiin tunkin sekä työkalut ja ryhtyi irrottamaan pyörää. Paikalle tulee Rainer, joka pysähtyy katselemaan ja kysyy lopulta, mitä mies oikein puuhaa. Jape vastaa, että pyörää tässä irrotan. Vähän mietittyään kulkumies sieppaa työkalupussista rengasraudan, lyö tuulilasin rikki ja huutaa. Ota siee pyörät, mievien ration.